Sisältövaroitus. Tämä video käsittelee kuolemaa ja teemoja sen ympärillä. Jos sulla on itsetuhoisia ajatuksia, nyt ei ehkä ole hyvä hetki katsoa tätä. Parempana hetkenä mä toivon kuitenkin, että tämä inspiroi ja motivoi sua saamaan elämässä sen, mitä sä haluat, ja saavuttamaan jotain aivan mielettömän suurta. Kuolema. Yksi elämän suurimpia kysymyksiä on se, miten se sitten lopulta päättyy. Koska mä kuolen? Miten mä kuolen? Sattuuko se? Ja miksi mun täytyy kuolla? Miksi just mun? No erään kerran kesken ostosreissuun yhdessä marketissa muun iski sellainen tosi selittämätön tiedostaminen siitä, että mä kuolen. Se tuntemus oli voimakas, tosi lannistava ja aivan mielettömän ahdistava. Mä kuolisin, enkä mä voisi tehdä asialle yhtään mitään. Mä sulkeuduin omiin oloihin ja itki itekseni sen illan. Jotenkin mä tajusin sen, että mä en oo uniikki, mä en oo arvokas. Mä kuolisin ollen pelkkä sellainen suolahippu meressä ja menisin ihan niin kuin kaikki muutkin. Mut oisko todella näin? Täytyisikö sen olla näin? Vai voisinko mä jotenkin löytää jonkun keinon vaikuttaa? Tiedätkö vähän niin kuin kalliomaalaukset? Löytäisinkö mä jonkun keinon, jolla mä saisin sen mun käteni jäljen siihen kivikanvaasiin painettua? Sanotaan, että uskonnoilla etsitään selitystä siihen, mitä on kuoleman jälkeen. Että ihminen tarvitsee uskontoa, jotta voisi lohduttautua sillä ajatuksella, ettei kaikki lopu sittenkään. No mulle pakanauskonnot ei ole toimittanut sellaista virkaa, saati sitten noitus, joka ei ole uskonto. Mä en ole noita enkä pakana, jotta mä löytäisin jotenkin kiehtovampia siitä sille, mitä kuoleman jälkeen on. Enkä mä ole koskaan voinut elämässäni oikeastaan olla täysin varma siitä, että mitä kuoleman jälkeen sitten lopulta on. Ja tällainen tuntemattomuus on aika pelottavaa. Normaalisti mä olen taistellut aina tämän kaltaisia ajatuksia vastaan ja päinvastoin pikemminkin syöksynyt kohti sellaista tuntematonta ja heittäytynyt hallitun epävarmuuden kannateltavaksi. Mut ehkä just sen takia ajatus siitä, että mä oon pelännyt kuolemaa, on ollut entistä jotenkin sietämättömämpi. Se on sotinut mun kapinoivaa perusluonnetta vastaan ja muodostanut sellaisen oman sisäisen ristiriidan. Epävarmuus ei ole ainoa pelon lähde, vaan ajatus siitä, ettei vaan yksinkertaisesti olisi enää yhtään mitään. Se, että ensin sattuisi paljon ja sitten vaan painuisi jotenkin olemattomiin. Kun ensin elää vuosikaudet ja rakentaa elämäänsä ja luo itseä ja kehittää sielua ja mieltä ja kehoa ja ympäristöä, niin tuntuisi sen kaiken pyyhkineen niin kuin ihan järjettömältä. Tavallaan vähän silleen hupasasti, että me voidaan ajatella, että no, jos ei ole, niin ei myöskään sure sitten omaa olemattomuuttaan. Ja siltikin me investoidaan niin paljon erilaisiin asioihin elämässä. Ihan vaan, että voitaisiin havata jossain vaiheessa, että ollaan laskeuduttu siihen samaan multaan muiden kanssa. Myös kuolintapa hiukan huolestuttaa. Mieluitenhan sitä haluaisi tietää, että sitä vaan nukkuisi rauhallisesti pois, kun vaihtoehtona on vaikka nyt palaa roviolla tai jotain. Mutta ylipäänsä se, että kuolemaan liittyy usein kipua, on kohtalaisen ahdistava asia. Mun isäni kuoli hiljattain. Sitä kuvittelee jotenkin, että kuolema on varautunut ja että sen kestäisi. Ainakin meikäläisen tapauksessa, kun asiaa on pohtinut aika lukemattomista eri kulmista. Mutta totuus on, ettei mikään olisi voinut valmistaa sellaisen yhtäkkiseen läheisen menettämiseen. Mun kuolemanpelko ainakin revittiin tarjottimelle ja pakotettiin kurkusta alas aivan kertaheitolla. Joo, mä sain vastauksia ainakin johonkin kysymyksiin. Niin kuin miltä kuollut näyttää. Miltä kuollut tuoksuu. Saaks kuollutta vielä viimeisen kerran silittää? Mulle on sanottu, että ruumiin näkeminen auttaa ymmärtämään, että se kuollut on mennyt pois. Että se ei ole enää täällä, mutta ei ollut mun kohdalla niin. Päinvastoin se korosti sitä tunnetta, että kaikki ei todellakaan ole tässä. Lintuharrastus on opettanut mulle myös paljon kuolemasta. Mä oon kasvattanut papukaijoja vuosikausia ja mun kattoni alla on syntynyt lähemmäs 100 lintulasta. Muistikuvat on alkanut jo vähän hajoilla, enkä mä aina ilman papereiden penkomista muista, että kuka oli kukin ja kenellä omistajalla. Mutta kuolleet mä muistan.
muistan ne linnut, jotka on kuollut mun syliin. Ne linnut, jotka on kuollut pesäänsä. Ne linnut, joiden puolesta mä oon taistellut. Ne, jotka on mennyt kaikessa hiljaisuudessa. Mä muistan myös aikuiset linnut, jotka on mennyt. Mä muistan niiden elämän. Ja kaikkein läheisimpien lintujen kanssa niiden elämä on saanut aivan uuden merkityksen niiden kuoleman jälkeen. Ei ole vain yhtä muotoa sille, miten elämä päättyy. Kunkin meistä oma energia ja menehtymistapa ja maan päällä tehdyt asiat vaikuttaa siihen. Kaikki on energiaa ja kaikkialla on energiaa. Joskus kuitenkin syystä tai toisesta pieni pala energiasta tulee toisenlaiseen muotoon kuin normaalisti. Kuvittele se tunne, kun sä saavut huoneeseen, jossa kaikki vihaa sua. Sä tunnet sen ja sä todellakin aistit sen. Koota sitten tää voimakas tunneenergia sellaiselle tasolle, joka voi syntyä vaikka jonkun pronssihärän sisällä kärventyessä, seinän sisällä muuratuksi tullessa tai traagisesti suuressa kuohussa henkensä riistäessä. Voisiko tänne silloin jäädä jonkinlaisia anomalioita? Sellaisia energiapoikkeamia, joissa linjat kulkee hiukan eri tavoin kuin totutusti tapahtuisi, ikään kuin pallosalamat. Niitä on, mutta ne on tosi harvinaisia. Niin harvinaisia, että niiden olemassaolo kyseenalaistettiin vielä jonkin aikaa sitten, eikä täydellistä syntymämekanismia tiedetä vieläkään. Pallosalamat, joista mä opin mun isältäni. Mutta oikeastaan vasta mun isäni kuolema antoi pallosalamoille merkityksen mun elämässä. Ja vasta mun isäni kuolema antoi pallosalamoille assosiaation mun isääni. Kuolema on elämään jäävälle hyytävä, kivulias oppimiskokemus. Se on kokemus, joka pakottaa kasvaa askeleen ihmisenä. Kokemus, jossa henki oppii ihmisyydestä, sisar oppii veljestään, veli äidistään, äiti lapsista ja tunteistaan. Se on niin kuin sä katsoisit peilikuvasta sun identiteettiä ja sit ihan yhtäkkiä joku tulee ja lyö siihen nyrkille. Sit sun pitää kerätä ne sirpaleet, vaikka ne samaan aikaan viiltään sun sormet ihan verille. Ja vaikka kaiken sen saisikin kerättyä kasaan, se sun kuvas ei enää ikinä tule täysin samanlainen. Ja tuossa tilanteessa sä et voi mitään muuta kuin joko selvitä, paikata sun haavas, huoltaa arpes, muuttuu uusien tarpeiden mukaan, tai sitten tuhoutua. Kuolemassa ihmisen voima on aivan käsittämätön, halus sitä tai ei. Niinpä, kuolema ei todellakaan poista sun uniikkiuttasi. Se on se, mikä lopulta kustakin tekee uniikin. Ei oo kahta täsmälleen samanlaista kuolemaa, samoilla ajatuksilla, tapahtumilla, läheisillä ja historialla. Kuolema summaa kaiken, mitä sus on ollut. Ja se on sun viimeinen suuri teko maailmassa. Siihen, mihin tarkalleen sun energiasta tämän jälkeen siirtyy, mulla ei ole eikä kuulukaan olla vastausta. Ehkä se vaan hajoaa hiljaa multaan, päätyy tuonelaan, tai kenties jotain jää sulta kesken ja jää maan pinnalle pallosalaman kaltaisena plasmailmiönä. Sun kyetessä lähinnä katsoa ajoittaisina jonain antimateriapurkauksina peiliulottuvuudesta sun omaa vääristynyttä ajatuskiertoa uudelleen ja uudelleen. Kuka tietää? En mä sano, että kuolema olisi jotenkin onnellinen asia. Se voi ja usein onkin todella väärällä hetkellä ja traaginen. Harvemmin sille on oikeaa aikaa. Totta kai joskus kuolema on huojennus pitkän tuskan jälkeen. Ja monesti se kuolema sitten pitkäaikaisemmin on kivuliasta läheisille ja siirtyy heidän taakakseen, heidän kannettavakseen. Kuolema on vähän kuin jalkapohjalla kylmältä tuntuva polku, jota me ollaan pakotettuja seuraamaan, vaikka polun lopussa me nähdään vaan sankkaa sumua. Mutta korkeammalla tasolla, jos puhutaan kuoleman konseptista, kun sä lopulta siirryt seuraavaan ulottuvuuteen, se tulee olemaan ainutlaatuista. Se suuri tuska ja kärsimys, joka saattaa kohdata, on loppupeleissä sivuseikka suurien asioiden rinnalla. Se on, jos on, tai ei, jos ei. Yksinkertaista. Se, mikä merkitsee, on se, kuinka olet elämäsi elänyt ja kuinka sä tähän siirtymään heittäydyt. Kuolema on vähän kuin syntymä. Syntymä, joka koetaan uudelleen, mutta tällä kertaa kehittyneempänä versiona. Ei oo kahta samaa ihmistä, ei kahta samaa kuolemaa. Kuolemassa suurin merkitys on elämällä, sillä miten mä olen elänyt. Siksi elämässään tekemillä ratkaisulla on väliä. Minkä vuoksi mä lopulta kuolen? Olisinko mä jotenkin tunnustetumpi, kun mä olen kuollut?
Olisiko millään mun tekemälläni mitään väliä, kun mä olen poissa? Nämä asiat ovat sellaisia, joihin kukin meistä voi itse vaikuttaa. Me ollaan henkiä opettelemassa ihmisyydestä ja kukin henki voi jättää jonkinlaisen jäljen maailmaan. Kukin voi vaikuttaa siihen, mitä tapahtuu sen jälkeen, kun meidän elämämme pyyhkiytyy pois ja vaihtoehdot viedään meidän käsistä. Sitä ennen me voidaan vaikuttaa. Se, mikä me unohdetaan valitettavan usein on, että kuolema voi tapahtua ihan milloin vaan. Ja siksi sun jokaisen päivässä tulisi olla elämisen arvoinen. Jokainen sen arvoinen teko tulisi tehdä täydestä sydämestä, arvoisellaan intohimolla. Kuolema on hetki, jona sä saat vastauksen suuriin kysymyksiin. Se on hetki, jona me muutetaan muotomme henkisellä ja fyysisellä tasolla. Sä olet syntynyt tähtimateriaalista, sä olet täynnä energiaa ja nyt sä siirrät energias muiden käyttöön ja jätät jälkees elämässä teot ja tapahtumat sekä niiden vaikutuksen. On sun valittavissa, painatko sä maalatun kätes kallion seinään. Sä päätät. Sä luot elämässä ratkaisulla sen, millainen on lopulta sun elämäsi kaikkein suurin teko. Kaikki mitä sä teet nyt vaikuttaa sun tulevaisuuteen ja ikuisuuteen. Sä päätät, ansaitsetko sä ikuisen elämän.